Justiin. Joo. Kun mä olin pikkupoika, äiti osti mulle koneen, niin saman tien se aukas mulle uudet tiet onnen. Iskä sanoi, älä vietä aikaa liikaa netissä, mut mun intohimoni on ollut aina peleissä. Se oli runeskape, joka minun sydämeni vei, kunnes tajusin, et vovikin on ihan okei. Äiti sanoi, pidä mielessä sun koulukaveritkin, mutta mieluummin mä surfan nettisivuja pitkin. Jos sä luulit voivas alkaa meille päätä alkoa, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Hapo Hotel Vovirunen, niistä mä aion räpätä, ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Mä kasvoin isommaksi, niin mä ostin PS:n, ja siinä samalla mä opin rakastamaan CS. Siinä meni rahat konekin, kun vähän varetin, mutta aivan sama, minä uuden koneen varastin. Ja jos sä vielä välttämättä haluut tulla tähän mun oma pelimaailmaan, niin mikäpä mua estää tuota delete-nappulaa painaa. Killer Masa 69, terveistä ja 64, me hakata sun paskarunen ukkos, jonka jälkeen huudat apuaan, kun sä olet johtosotkussa. Jos sä luulit voivas alkaa meille päätä aukoa, niin sun pitää todistaa, että sä osaat pelata. Hapo Hotel Vovirunen, niistä mä aion räpätä, ja mun virtuaalipipeli on 5 metriä. Killer Massa 69 ja teurastaja 64 tulee vallottaa vielä maailma, ja sä olet meidän tiellä ihan sama miten paljon kehität sun pelitaitojasi. Me hakataan sut silti ja sul on paska satsi.